nopeasti Suomen tasolle ja sitten siihen, että mitä tämä Keski-Suomessa nimenomaan merkitsee. Ja sitten lopuksi mennään siihen, että mitä se itse asiassa tarkoittaa, että tällainen ruokamurros pitäisi tehdä reilulla tavalla ja miksi sillä nyt on niin kuin väliä, jos planeetta on jo todella pahassa jamassa. Mutta ihan näitä perusasioita globaalisti, mä sillä oletan, että te olette huomattavan valistunut yleisö ympäristövaikutusten osalta, joten ajankäytöllisesti leikkasin nyt eniten ehkä näistä asioista. Mutta jos me ajatellaan niin kuin koko ruokajärjestelmää, sitä miten ruokaa tuotetaan, kuljetellaan, myydään, kokataan, heitetään pois, niin kaikkiaan globaalisti ruokajärjestelmä on ensinnäkin yksi luontokadon pääaiheuttajia. Pääsyy tähän on muun muassa maankäyttö. Globaaleista ilmastopäästöistä 1/5 yli 1/3 liittyy ruokajärjestelmään. Tämä iso haitari johtuu siitä, että aika monien päästöjen kohdalla niin kuin on vähän se luokittelukysymys, siitä käydään kovaa vääntöä näissä laskelmissa edelleen, esimerkiksi miten nyt sitä maankäyttöä tässä lasketaan, mutta erittäin merkittävä joka tapauksessa. Makean veden suurin kuluttaja maailmassa ja erilaisista rehevöittämisvaikutuksista, mitä ihminen saa aikaan, niin 4/5 liittyy ruokajärjestelmän toimintaan. Ja hyvin paljon tästä, niin kuin vaikka puhutaan sekä ilmastosta että monimuotoisuudesta että muista asioista, niin aika paljon kulminoituu, että ruoantuotanto vaatii ihan hirvittävästi maata. Ja jos me katsotaan niin kuin toisiksi yli 70, eli käytännössä sulaa ja jollain tavalla hedelmällinen maa, niin siitä puolet, joidenkin arvioiden mukaan puolet on maatalouden käytössä. Eli maatalous on merkittävin niin kuin ihmisen maankäytön toimintalähde. No se, mikä sitten on tavallaan niin kuin kiinnostavaa, mutta myös kinkkistä, on se, että tästä maatalousmaasta, kun katsotaan, mihin siellä tarkemmin niin kuin menee maata, niin 80% liittyy karjatalouteen tavalla tai toisella. Tässä on tärkeää huomata, että tämä kaikki ei suinkaan ole niin kuin rehun tuotantoa tai tuotantoa, on myös laidunmaa mukana, ja laidunmaa voi olla hyvin monenlaista niin kuin luontovaikutusten kannalta, mutta se on tosi iso osa. Tämä karja niin kuin energiassa mitattuna se tuottaa noin 17% niin kuin ruokajärjestelmän hyödykkeistä ja proteiinissa mitattuna 38%. Eli tietyssä mielessä niin kun se perusargumentti ja havainto on se, että se ei ole maankäytön näkökulmasta eikä päästönäkökulmasta kovinkaan tehokasta maankäyttöä. Ja pieni välihuomautus, että tuli kommentti, että ääni pätkii, niin ehkä jos laitat sun kameran kiinni, niin se voi... Okei, selvä. Kokeillaanpa, jos sattuisi auttamaan. Kiitos että tuli huomio ennemmin nyt kuin sitten esityksen lopussa. No, mitä sitten Suomen osalta voidaan sanoa? Onko Suomessa niin kuin samankaltainen peruskuva? No, Suomen ilmastopäästöistä noin 28% on tämän hetken arvion mukaan niin kuin ruokajärjestelmän toimintaan liittyvää. Että myös täällä ruokajärjestelmä on yksi kaikkein keskeisimpiä päästölähteitä. Ja jos energiantuotannossa tämä vihreä siirtymä tulee etenemään sitä tahtia, kun se välillä ainakin näyttää etenevän, niin nämä päästöt tulee suhteessa kasvamaan, koska energiantuotannon päästöt vähenee niin vauhdikkaasti. Niin. Ja ilmastovaikutusten lisäksi niin myös Suomessa maatalousalueiden luonnon monimuotoisuus on heikentynyt aika paljon, ja se kulminoituu eri tavoin tähän niin kuin tehostamisen kysymykseen. Eli kun on lisätty sitä viljelyn suhteellista tehokkuutta, niin samalla on yleensä yksipuolistunut tuotanto, on lisätty erilaisten kemikaalien käyttöä ja on vähennetty tällaisia puoliluonnontilaisia monimuotoisempia alueita, koska ne ei ole yhtä tehokkaita tuottamaan sitä ruokaa hehtaaria kohti. Eli meillä on Suomessa ihan samankaltaisia nämä perusongelmat. Ja ruokamurros, kun tänään puhun siitä, eli ruokajärjestelmän kestävyysmurroksesta, niin käytännössä sen ytimessä on se, että näihin ympäristöongelmiin pitäisi löytää kestävät ratkaisut ja saada se ruokajärjestelmä mahtumaan niin sanottujen planetaaristen rajojen sisään.
eri mittakaavoilla ajateltuna. Mutta tämä pitää tietysti tehdä sellaisella tavalla, että ei ihmisten niin kuin ravitsemusta ruveta tavallaan kompromissina heikentämään, vaan pitää olla mahdollisuus ravitsemukselliseen ruokaturvaan ja mieluiten yhtälö kaikkialla maailmassa. No, nyt me tiedetään, mistä niin kuin ongelmitasolla isossa kuvassa on kyse, niin siihen liittyy nyt sitten pieni välipähkänä, että mihin asioihin lopulta pitäisi tässä ensimmäisenä tarttua ja missä se ratkaisu piilee, jos me ajatellaan esimerkiksi näitä luonto- ja ilmastovaikutuksia. Tämä on siitä jännä kysymys, että kymmenkunta vuotta sitten, kun tehtiin tutkimuksia, missä kuluttajia pyydettiin arvioimaan esimerkiksi elintarvikkeiden hiilijalanjälkeä ja siihen vaikuttavia tekijöitä, niin top 3 muun muassa useimmissakin tutkimuksissa nousi kuljetusmatkat, se paljonko sitä ruokaa on prosessoitu ja miten se ruoka on pakattu. Ja no mikään näistä ei kuulu niihin keskeisimpiin kysymyksiin, mihin pitää tarttua. Kollegani Luken puolelta maatalousekonomian professori ja Jyrki Niemi tiivisti asian tällä tavalla niin kuin yksinkertaiseksi visualisoinniksi meidän erääseen. Viesti on se, että maan käyttö, ennen kaikkea orgaaniset maat, eli siis eloperäiset, turveperäiset maat, ja ruoan kulutus, eli ruokavaliot, niin ne on ne kaikkein painavimmat muutoksen pisteet, missä täytyy tehdä asioita toisin suomalaisessa ruokajärjestelmässä. Muualla maailmassa niin kuin periaatteessa, mutta se, että kuinka olennaisia nuo turvemaat on, niin siinä on valtava alueellinen vaihtelu. Että useissa paikoissa ne ei ole niin kipeä kysymys kuin täällä. Sen lisäksi tuotantomenetelmien ja teknologioiden muutokset on olennainen osa pakkaa. No sitten jossain määrin jalostus, kuljetus, logistiikka, mutta kaikkiaan eri laskelmissa on saatu hiukan eri arvioita, mutta on esitetty, että tästä globaalin ruokajärjestelmän ilmastopäästöistä esimerkiksi noin vähän reilu 10% liittyy kuljettamiseen. Eli se kuljettaminen ei lopulta ole hirveän iso niin kuin osuus niistä päästöistä. Ja näistä kuljetuspäästöistä huomattava osa oli sitä, kun kuluttajat 1000 kilon peltilaatikoissa kuljettaa 2 ruokakassia kerrallaan niin kuin kaupan ovelta kotiovelle, eikä se, kun se ruoka liikkuu niin kuin erilaisissa rekoissa tai laivoissa tai edes lentokoneissa. Mutta ei tarkoita, etteikö niin kuin lähempänä tuotetulla ruoalla voisi olla monia muita hyötyjä, muita syitä sen edistämiseen, mutta kuljetuspäästöt ei varsinaisesti niin kuin näiden syiden joukkoon lukeudu. Toinen huomio tuosta äänestä, että ilmeisesti kun liikut kauemmas mikrofonista, niin silloin se ääni rupeaa hieman pätkimään. Se on nyt parempi, mutta edelleen silloin tällöin pätkii. Joo, no niin, yritän. Voit vaikka kantaa sitä, jos tämä on tämmöinen mun niin kuin metaforinen lautanen tässä, jota mä pidän. Tai sitten tällainen voisi tulla tällainen Hamlet-olo, että syödäkö vai eikö syödä, mutta katsotaan, toivotaan, että nyt lähtee vakaammin toimimaan. Ja ruokahävikki on tuolla kohtalaisen pienenä asiana, mikä saattaa yllättää. Sattuuko olemaan suoraan arvauksia, minkä takia se on näin tässä pieni? Saa myös tietenkin haastaa tätä näkemystä. Se on varmasti isolle osalle maapallon väestöstä niin elää niin niukasti, että se ei hävikkiä synny. Se on pienen porukan se pörsäys. Kyllä. Se on niin kuin yksi semmoinen seikka, mikä vaikuttaa siihen, että lopulta sitä tuhlaavaisuutta on rajatusti. Ja toinen seikka, mikä on olennaista, että ruokahävikistä usein puhutaan, niin kuin, että
kaikkiaan vaikka tuotetusta tai ostetusta ruoasta menee roskiin, ja silloin tulee aika isoja lukuja, aika monissa mittauksissa puhutaan jostain kolmanneksestakin. Mutta se, mikä on se pieni onni tässä sinänsä surullisessa lukemassa, on se, että suhteessa sinne roskiin menee paljon enemmän niitä matalamman ilmastokuormituksen tuotteita, kuten vaikka sitä leipää, johon saattaa liittyä jotain käsityksiä, että se ei ole enää niin kuin syömäkelpoista, kun se on vähän kuivempaa tai kun päiväys sanoo jotain tai näin. Ja sitten ne isoimmat kuormittavat tuotteet, niin kuin vaikka eläinperäiset tuotteet, niin ne on kuitenkin sen verran arvossaan, että niitä ei heitetä suhteessa yhtä paljon pois. Mutta tässä on siis tavallaan se toimenpiteiden iso kuva. Ja tänään mä keskityn nyt puhumaan jatkoesityksessä erityisesti noista kahdesta pääteemasta, eli maankäytöstä, turvemaista sekä sitten ruoan kulutuksen ja ruokavalion kysymyksistä. Nyt semmoinen huomautus tähän sitten, ja mitä tahansa kysymyksiä saa matkan varrella esittää, mutta en tosiaan ole itse esimerkiksi maantaloustieteilijä, vaan mä ymmärrän enemmän vaikka arvoja, tottumuksia, politiikkatoimia sekä niihin liittyviä haasteita, että mitään kovin teknisiin yksityiskohtiin meneviä asioita en näistä osaa kertoa. Mutta maankäytöstä, kun me katsotaan, nyt tässä on nimenomaan niin kuin Suomen kuva fokuksessa. Me Just Food-hankkeessa on myös päädytty siihen, että käytännössä se ainoa murrospolku, jolla voidaan päästä riittävän tehokkaisiin kasvihuonekaasupäästöjen vähennyksiin, edellyttää sekä maankäytön että ruokavalion muutoksia. Kumpikaan yksin ei missään nimessä riitä. Ja molempiin näihin sitten erilaiset teknologiset toimet voi tuoda apuja, mutta teknologiset ratkaisut ei myöskään niin kuin minkään meidän havaintojen mukaan olisi yksistään riittävä tai edes pääasiallinen ratkaisu. Ja maankäytön kysymys liittyy siihen, palataan nyt sinne, mitkä oli nämä kuluttajien ainakin 10 vuotta sitten, ehkä toivottavasti jo päivittyneet näkemykset, missä veikattiin sitä kuljetusta, prosessointia, pakkausta, että miksi se arvio meni niin metsään, niin se liittyy siihen, että kaikkiaan tämän koko ruokajärjestelmän ilmastopäästöistä lähes 90% tulee siellä maatalous-alkutuotantovaiheessa. Eli ne myöhemmät vaiheet on suhteessa huomattavan pieniä. Ja tämä liittyy nyt nimenomaan siihen, että se maan ottaminen viljelyskäyttöön, maan muokkaaminen, mitä pitää tehdä vuosi toisensa jälkeen, ja niiden tuotantopanosten laittaminen sinne maahan, sadon kerääminen, kaikki on niitä toimia, joista erityisesti ilmastovaikutuksia tulee. Ja Suomessakin niin kuin näistä alkutuotannon ilmastovaikutuksista sitten niin 2/3 liittyy nimenomaan tähän maankäyttöön, ei esimerkiksi niin kuin vaikka suoraan, no sanotaan traktorien polttoaineisiin, jolloin niin kuin ilman muuta kannattaa parantaa polttoainetehokkuutta ja miettiä, voiko ajoa jotenkin vähentää, miettiä, saisiko traktorit menemään biokaasulla, mutta se itse maankäyttö siellä niin kuin säilyy ihan ydinkysymyksenä. Ja se, mikä Suomessa on sellainen erityinen ongelma, on se, että turvemaita on niin kuin näistä maatalouden viljelysmaista pinta-alassa mitattuna 10%, mutta päästöistä puolet tulee näiltä turvemailta. Eli sen takia se turvemaiden vaikutus ilmastokysymyksessä on ihan valtava. Niiltä tulee niin kuin moninkertaisesti enemmän näitä viljelypäästöjä. Ja se tarkoittaa sitä, että sinänsä niin kuin suurimmat ja nopeimmat päästövähennykset on mahdollista saada sillä, että muutetaan ja vähennetään turvemaiden vuosittaista muokkausta sisältävää maataloustuotantoa. No, mitä tämä nyt sitten tarkoittaisi? Tässä meillä on kartta. Olen tuolta ympyröinyt kutakuinkin Keski-Suomen, mutta näette tuosta, mitä tummemmalla sinisellä alueita on merkattu, niin sitä enemmän siellä suhteessa on turvemaita viljelyssä tällä hetkellä. Ja
niin kuin näette, niin se painottuu aika paljon tuonne Pohjanmaan alueelle ja sitten Pohjois-Suomen alueelle. Siellä turvemaiden osuus on suhteessa erityisen iso, mutta yhtä lailla myös Keski-Suomessa turvemaita kuitenkin merkittävästi on. Näistä turvemaista niin kuin koko maassa tarkasteltuna 2/3 on nurmipeitteisiä, 1/3 on viljanviljelyssä. Tässä tulee ensimmäinen semmoinen tietty kompleksisuus, jos me ajatellaan sellaisia klassisia nyt, mitä me yleensä on opittu eläintuotannosta ja eläintuotannon päästöistä, niin sinänsä tämä nurmituotanto, jos turvemaita on käytettävä johonkin, niin nurmituotanto on päästönäkökulmasta parempaa sen takia, että sitä ei muokata vuosittain. Ja turvemailla se vuosittainen muokkaus on se, mistä eniten ilmastovaikutuksia syntyy. Mutta 1/3 kutakuinkin on viljantuotannossa. Seuraava dilemma on se, että käytännössä niin kuin turvemaat on viljantuotannossa ja perusviljelykäytössä asteen verran parempia kuin kivennäisperäiset maat. Toki tämä ei ole nyt semmoinen ihan selvä joko tai, tässä vähän yksinkertaista, että siellä on niin kuin semmoisia sekamaitakin, mutta turvemaiden kyky esimerkiksi tuottaa hyvä sato niin kuin erilaisissa sadannan tai kuivuuden vuosissa on parempi, koska siellä on sitä niin sanottua vesipankkia, mikä sitten taas aiheuttaa puolestaan ne päästöt. Mutta se tarkoittaa sitä, että jos ajatellaan, että meilläkin nyt viimeisen 10 vuoden aikana on ollut sellaisia kesiä Suomessa, että toisinaan viljasato on ollut 30% niin kuin keskitasoa heikompi kuivuuden takia, toisinaan märkyyden takia, ja voi olla, että nämä äärevyydet tulee ilmastonmuutoksen myötä lisääntymään, niin on helppo ymmärtää, minkä takia turvemailla viljelyä pidetään sinänsä niin kuin ruoantuotannolle tärkeänä kysymyksenä, mutta tässä on aito ongelma niin kuin päästöjen näkökulmasta. Ja se, mitä tämä nyt sitten käytännössä olennaisesti tarkoittaisi, miten se ruokamurros kestävyysnäkökulmasta tapahtuu tämän maankäytön ja turvemaiden osalta, on se, että yhtenä osana meidän pitää luopua kestämättömistä rakenteista ja käytännöistä, ja silloin niin kuin sekä EU- että kansallisissa maataloustoimissa tarvitaan muutoksia. Muutoksia on jo niin kuin tehty sillä tavalla, että aikanaan voimassa olleita tukia esimerkiksi pellon raivaukselle, jotka koski myös turvemaita, niin niitä on lakkautettu, mutta tällä hetkellä ei ole esimerkiksi mitään luopumistukia sille, että luopuisi turvemaiden viljelystä ja saisi siitä niin kuin siirtymäaikaa. Ja tässä tärkeää on se, että jollain tavalla löydettäisiin sellaisia alueellisia eroja huomioivia ratkaisuja, kun näitte sen karttakuvan, niin Suomen eri alueet on tosi erilaisessa asemassa keskenään, jos ajatellaan, että tulisi vaikka niin kuin hyvin voimakas ja nopeasti käyttöön tuleva turvemaiden käyttöön rajoittava politiikka. Meillä on joskus ollut Suomessa myös turvemaiden raivauskielto, että siis nämä ei ole suinkaan tuntemattomia nämä niin kuin ihan yksiselitteisestikin sallivat tai kieltävät politiikkatoimet, mutta nykyään niitä paljon vähemmän harrastetaan. Ajatellaan, että pitää jättää sitä kuitenkin sitä joustavuutta valita niin kuin toimenpiteitä. No silloin, jos ajatellaan, että ei lähdetä jotain kategorisesti kieltämään, niin tällaiset päästövähennyspalkkiot tai tuet, ne on meidän hankkeessa arvioitu, että ne olisi niin kuin aika oikeudenmukainen ja kohtalaisen tehokas tapa vähentää turvemaiden viljelykäyttöä. Ne voisi auttaa kohdistamaan sitä luopumista myös sinne, missä on niin sanotusti heikompia peltoja, eli ei kuitenkaan kovin hyväsatoisia peltoja, että silloin viljelijän näkökulmasta ihan järkevääkin taloudellisesti luopua sen kyseisen peltolohkon viljelystä ja ottaa siitä tällainen lisäympäristökannuste. Mutta tietysti kysymys on se, että tällaiset lisätuet ja kannustimet, ne maksaisi tosi paljon. Ja tästä tulee se kysymys myös, että kuka maksaa. Se, mikä on aika mielenkiintoista, niin kuin jos seurataan keskustelua ruokamurroksesta ja sen oikeudenmukaisuudesta ja vastuista, niin jotenkin se, että aika harvoin on nähnyt puhetta kaupan
roolin ja vastuun niin kuin lisäämisestä ja vaatimisesta sinne. Eli kauppa tässä niin kuin jotenkin on onnistunut rakentamaan itselleen asemaan sellaisena ikään kuin vaan väliportaan pelaajana, mutta kun huomioidaan, miten valtavat katteet kauppa ottaa kaikkiaan niin kuin ruokaketjutoiminnoista verrattuna muihin toimijoihin, ja millainen valta meillä varsin keskittyneellä kauppajärjestelmällä on, niin on hyvät perusteet esittää, että kauppa, samoin kuin suuret elintarvikealan yritykset, esimerkkinä voisi olla silloin tietysti vaikkapa Valio, niin voisivat tai oikeastaan niiden tulisi lähteä mukaan tätä kustannusta kantamaan. Sen sijaan, että vaihtoehtoina esitetään, että niin kuin se on joko julkinen sektori verorahoin tai sitten kuluttajat, jolloin puhutaan siitä, että niin kuin kuluttajat maksaa vastuullisesta. Joo. Sitten, niin eikös noin yritykset, osa yrityksistä on voinut tekemään jo toimenpiteitä, joita mainitsit paljon, mutta esimerkiksi Arlalla on tämä kestävän kehityksen tanssi, missä maksetaan mahdollista enemmän, jos tehdään kestäviä toimintoja, maitotiloja. Maksetaan niin kuin maitotiloja enemmän. Joo, eli tuli kysymys tästä, että eikö näitä ohjelmia jo joillain yrityksillä, kuten Arlalla ja Helsingin Myllyllä ole, ja se on ihan totta, että näitä on ruvennut tulemaan. Se, mistä en ole vielä kuullut, mutta voin myös itse olla aidosti niin kuin jäljessä viimeisimmistä kehityksistä, että joku yritys olisi lähtenyt tähän turvemaa niin kuin korvaukseen, mutta se, että muuten niistä ympäristöteoista yritykset tavallaan maksaa itse, eikä se tule pelkästään tukien kautta, niin sitä on alkanut ilahduttavasti ensimmäisiä pioneereja tavallaan tulla. Ja se on tosi tärkeä juttu. Silloin kun me puhutaan siitä, että esimerkiksi kuluttajat niin kuin, maksaisi enemmän vastuullisista tuotteista, niin siihen liittyy esimerkiksi sellaisia ongelmia, että vastuullisuudesta tulee helposti hyväosaisten kuluttajien ulottuvissa vaan oleva valinta. Ja lisäksi siinä taustalla tuntuu joku mun mielestä hiukan niin kuin outo kalskahdus siitä, että niin kuin edelleen se normaali on sitten se kestämätön. Ja on ihan fine, että sä valitset sen. Ja sitten jos sä niin kuin haluut, niin sä voit valita vastuullisemman ja maksat siitä ekstraa. Ja se on sellainen perinpohjainen valuvika jotenkin, että oletetaan, että se kestämätön tuote pitää niin kuin olla siellä valittavissa kuluttajia, hän vaan niin kuin palkitsee, jos hän päätyy kestävämpään vaihtoehtoon, niin tuottajia, jos hän pystyy näitä tekemään. Mutta kaikkiaan tämä turvemaan kysymys edellyttää siis enemmän sellaisia ihan poliittisen tason muutoksia ja tulee tietysti vaikuttamaan myös Keski-Suomeen. Sinne palaan hiukan myöhemmin lisää. Mut nyt siirryn tähän toiseen pääteemaan tänään, joka sit liittyy näihin ruokavalioihin. Ja puhutaan erikseen myös ruokavaliomurroksesta silloin, kun keskitytään nimenomaan tähän. Ja täällähän se, mä luulen, että teille jo aika tuttuja ideoita, joita näissä monimutkaisissa kuvissa on, niin täällä vasemmalla puolella on nyt ihan Just Foodissa nimenomaan tuotettua tutkimusta nimenomaan Suomen markkinoilla elintarvikekohtaisista elinkaaripäästöistä. Välillä kun on näytetty näitä oikeanpuoleisia kuvia, jotka on niin kuin 100 maan tuhansia tutkimuksia kattavia meta-analyysejä, eli älyttömän suureen datamäärään perustuvia yhteenvetoja, jotka aika kiistatta osoittaa tuolla esimerkiksi, että niin kuin, proteiinipitoisuutta kohti, niin eläinperäisten tuotteiden ilmasto- ja maankäyttö- ja vedenkäyttövaikutukset on huomattavan suuret, niin näitä kuvioita kun esittelee, niin silloin usein tulee se kysymys, no mutta Suomessa on asiat aika eri lailla, että eikö teidän pitäisi esitellä niin kuin Suomen lukuja. Ja sen takia me esimerkiksi Just Foodissa lähdettiin sitten niin kuin ympäristötutkijoiden kanssa tekemään nimenomaan sen Suomen tilanteen arviointia. Ja no, päädyttiin aika samanlaiseen kuvaan asioiden välisistä suhteista, vaikka tarkat luvut voi jonkun verran vaihdella. Eli täällä on niin kuin
eri tuoteryhmien ilmastovaikutuksia tuolta alareunasta kun lukee, niin naudanliha, kypsät juustot, voi, sianliha, siipikarjanliha, kalat, kananmunat, lehtivihannekset, ruokaöljy. Sitten tuossa ilmastosanan kohdalla ruvetaan olemaan jo aika pienten vaikutusten osalta palkokasvituotteet, maito, riisi, kauratuotteet, omenahedelmät ja siellä hanaveden jälkeen niin kuin hopeasialla on peruna. Eli se on todella ilmastoystävällistä ruokaa. Tietysti niin kuin näiden eri ruoka-aineiden kulutus myös ruokavaliossa voi olla toisiinsa nähden huomattavan erilaista, mutta tämä tavallaan niin kuin kuvaa sitä perusasetelmaa, jonka takia niin kuin ilmasto, maankäyttö ja monimuotoisuus näkökulmasta tämä ruokavaliomurros kohti kasvipainotteisempaa syömistä on suositeltu. Se on surullisia ilmiöitä nykyisessä julkisessa keskustelussa, että lähes aina kun joku tutkija tulee ulos niin kuin ravitsemus- ja ruokavalioasioiden kanssa ja käyttää ilmaisua lihan vähentäminen tai kasvipainotteisempi syöminen, niin siinä ei yleensä kauhean montaa minuuttia mene, kun joku sanotaan, että reagoi aika voimakkaan tunnepitoisesti ja lähtee puhumaan jostain veganismia koskevasta. Ja tämähän ei ole ollut se alkuperäinen viesti, mistä on lainkaan ollut kyse, mutta ruokavalio ja syöminen on meille niin paljon muutakin kuin vain sitä ravintoaineiden ottamista sisään, että se herättää meissä useimmissa tosi paljon tunteita. Ja se on se yksi syy, miksi ruokajärjestelmään liittyvät murrokset on huomattavan niin kuin, tunnepitoista ja kiihkeitä keskustelua herättäviä ja vaikeita asioita. Tässä näissä kuvioissa itsessään olisi asiaa vaikka pitää koko erillinen luento, joten en tänään niin kuin jää sinne jumiin, mutta pari asiaa, mitä haluan mainita niin kuin siitä huolimatta, että yleisviesti on se kasvipainotteisempi syöminen, niin se, että näiden numeeristen tietojen käyttö ilman sellaista kokonaisajattelua, niin voi johtaa helposti myös sellaisiin hiukan nurinkurisiin toimenpidevaihtoehtoihin, ainakin jos multa kysytään ja mun arviointia kysytään. Ja tästä yksi sellainen esimerkki on se, että joissa lounas- tai julkisen joukkoruokailun paikoissa, siis se, että lähdetään strategiana edistämään suhteessa kasvipainotteisempaa syömistä, se on itse asiassa niin kuin sekä ympäristölle että terveydelle erinomainen juttu, mutta joissain näistä on esimerkiksi tehty se ratkaisu, että kategorisesti se, mitä tältä osalta tehdään, niin lopetetaan naudanlihan käyttö ja sitten muita eläinperäisiä tuotteita jatketaan niiden käyttöä normaaliin tapaan. No tässä on nyt se, että jos me nyt mennään sitten Luonnonsuojeluliiton sinne luonnon puolelle ja ajatellaan vaikkapa monimuotoisuuskysymyksiä, niin tällaiset märehtijäeläimet on näistä syötäväksi tuotetuista eläimistä ainoita, joihin liittyy sellaisia tuotantomuotoja, että niillä on ihan oikeasti monimuotoisuushyötyjä perinnebiotooppien ja tällaisten puoliluonnontilaisten habitaattien laiduntajina ja myös kyky käyttää sitä nurmea. Nurmiargumenttia venytetään liian pitkälle, mutta se on niin kuin ihan olennainen pointti tietyissä olosuhteissa tiettyyn rajaan ja verrattuna siihen, mitä esimerkiksi niin kuin sian ja siipikarjan tuotannossa tavallaan tapahtuu. Että vaikka ne on eläiminä, puhutaan tällaisesta rehukonversiotehokkuudesta, joka on varmaan niin kuin eläimen tämmöinen tietynlainen laatuarvioinnin tai jalostuksen arvioinnin mittari, että niiden rehukonversiotehokkuus on paljon parempi kuin lehmällä. Tarvitaan pienempi määrä sitä ruokaa, joka eläimelle annetaan per sitten lihakilo, jotta siitä eläimestä saadaan. Mutta tämä näkökulma on silloin kovin kapea, koska se sivuuttaa tämän kysymyksen siitä, että voiko niillä tuotantomuodoilla olla mitään luontohyötyjä ja saattaisiko taas tällä tuotantomuodolla, joka nyt ilmaston kannalta sisältää suurimpia päästöjä, niin olla kuitenkin ne olennaiset luontohyödyt.
Eli olisiko viisaampaa silloin se, mitä syödään lihaa, niin syödä paljon vähemmän, mutta mieluiten luonnontilaisilla niityillä tuotettua tai vastaavan tapaisissa oloissa tuotettua nautaa, kuin, aloittaa se leikkaaminen vaikkapa siitä ja sitten jatkaa sian ja siipikarjan lihansyöntiä. Suomessa tällaisissa ravitsemuslaskelmissa on arvioitu, että jos katsotaan vain näitä ruoka-aineiden päästöjä, niin ruokavalion ilmastopäästöjä voitaisiin vähentää niin, että se ravitsemuslaatu edelleen säilyy hyvänä, niin jopa 30–40%. Edelleen ravitsevaa ruokaa. Tämä on yleensä kalakasvisruokavalio. Toki siellä pienet sattumat, jotain ei laskelmassa paljon paina, mutta perusideana kalakasvisruokavalio -30–40%. Ravitsemusarvo säilyy. Mutta tässä on sellainen kinkkinen juttu, minkä takia nämä kaksi mun tämän päivän teemaa kytkeytyy tosi vahvasti toisiinsa. Just Foodissa taitavat maatalouden toiminnan mallintajat lähti laskemaan sitä, että mitä Suomen päästöille tapahtuu ruoantuotannossa, jos ihmiset vähentäisivät tosi paljon lihan ja maidon kulutusta ja lähtisivät näihin ruokavalioihin. Ja verrattuna tähän -30% joka perustui näihin lukuihin, myönnän, että mullekin oli pienoinen shokki, kun näin niitä ensimmäisiä tutkimustuloksia. Siellä puhuttiin 10% tai allekin 10% päästövähennyksissä. Että mitä ihmettä on tapahtunut, tai onko nyt voiko eri tutkimukset tuottaa näin erilaisen tiedon? Jos joku arvaa, mistä tässä on kyse, niin saa koittaa arvata. En tosin olisi itse aikanaan tätä tunnistanut. Siis mistä se ero 3–4%? Oletko sä mikin? Joo. Ei sitä pitkiä tarvitse. Sitä, että mielellään arvaisin, kun mä tarkennat sitä kysymystä, että mikä oli hämmästynyt. Joo, eli kun tässä katsotaan, jos katsotaan näitä päästöjä ja sitten vaan muodostetaan semmoinen ravitseva, mutta mahdollisimman ilmastoviisas kalakasvisruokavalio, niin päästöt vähenee 30–40%. Mutta kun sitten tällaiset koko ruokajärjestelmän toimintaa hallitsevat mallintajat laski, että mitä tapahtuu, jos suomalaiset vaikka puolittaa lihankulutuksen, niin päästövähennykset oli ihan murto-osan tästä aiemmin saadusta luvusta. Mistä mahtaa johtua? Oli myös minun ensimmäinen ajatus, myönnän. Esimerkiksi tuo kalankasvatus, kirjoihet ja muut, ne osa sitä selitystä, että jos siirretään kalaan, niin niistäkin on päästöjä, en tiedä. Se olisi hyvä arvaus. Siinä kalankulutus pysyi suunnilleen ennallaan. Järvikalan käyttö ehkä lisääntyi jonkin verran. Sehän tietysti, jos esimerkiksi kaikki nykyinen lihankulutus korvattaisiin vaikka lohella, niin se tavallaan vähentäisi huomattavasti ilmastohyötyjä. Mutta kyse oli siis siitä, että kun katsottiin tätä koko järjestelmää, niin havaittiin se, että jos eläinperäinen tuotanto sieltä vähenee, eli sitä maata, mikä on ollut eläinperäisen tuotannon käytössä, sitä vapautuu. No silloin vapautuu myös eläinkäytössä ollutta turveperäistä maata, joka siirtyy, koska se on niin hyvää viljelymaata, niin silloin sinne siirretään huomattavan iso määrä esimerkiksi viljantuotantoa. Ja kun viljantuotanto siirtyy kivennäismailta turvemaille, koska se on parempi satosta ja tuotanto varmempaa, niin sen viljantuotannon päästöt kasvaa huomattavasti. Ja koska se maaperän päästöt oli niin iso osa sitä ilmastokuvaa, niin silloin vesittyy huomattava osa niistä potentiaalisista päästövähennyksistä. Ja sen takia tämän hankalan yhtälön se oppitunti on nimenomaan se, että tarvitaan sekä sitä ruokavalion muutosta, että samaan aikaan niiden turvemaiden käyttöä vähentäviä toimia. Muuten tavallaan sitä potentiaalia
ei saavuteta. Mutta tämä oli mulle aikanaan niin kuin, kyllä yksi semmoisia niin kuin tämmöisen monitieteisen tutkijauran jännittäviä hetkiä, koska vuosikausia olin oppinut myös toistamaan niitä, mitä myös sit maailmalla on tullut tosi paljon, että 25–40% päästövähennyksiä, niin kuin, kun muutetaan näitä kulutuksia vaan tuotantoryhmittäin, mutta sitten todellisuudessa, kun tulee se maankäyttö mukaan, niin se ei riitä. Mutta se, että sitä ruokavalioiden muutosta tarvitaan sekä ilmastonäkökulmasta, monimuotoisuusnäkökulmasta, että sitten haluaisin korostaa myös ravitsemusnäkökulmaa, vaikka me ei olla nyt missään ravitsemusyhdistyksen vuositapahtumassa, mutta se, että itse asiassa tällaisilla ilmastokestävillä tai planetaarisesti kestävillä ruokavalioilla, niin suomalaisten ravitsemusturva sekä hyvien ravintoaineiden saanti että tiettyjen haitallisten aineiden saanti, niin menisi keskimäärin huomattavasti parempaan suuntaan. Eli tästä tulisi merkittäviä kansanterveydellisiä hyötyjä. Ja yksi avainsana, mikä helposti näissä keskusteluissa ehkä jotenkin unohtuu, mutta on se, että usein tällä ruokavalio monipuolistuisi itse asiassa nykyisestä. Keskustelu helposti ehkä kääntyy siihen, että luovutaan vain jostain A, B, C ja sitten on, no monen mielestä näyttää ankelta ja kurjaltakin tai vähintään haastavalta, mutta se, että sinne tilalle tulee niin kuin paljon enemmän muita vaihtoehtoja. Ja tämä toki pätee myös niin kuin, ei pelkästään tässä kohdin niin kuin vaikkapa eläinperäisiin tuotteisiin, vaan voidaan puhua muun muassa täysjyväviljojen käyttöä kannattaisi lisätä näiden meidän tulosten mukaan, sitä perunaa kaikissa muodoissaan. Tänä kesänä meillä on omalla pihalla semmoinen ehkä 8 neliön peltomaa, että en ole mitenkään ammattimainen enkä kovin taitava ruoantuottaja, mutta mä tänä kesänä ensimmäisen kerran tuotin perunaa itse. En ole aiemmin, koska peruna on niin halpaa kaupassa ja ei ole tuntunut järkevältä, mutta se olikin todella tyydyttävää, kun ikinä ei tiedä, kun sitä maata kopeloi, että mistä sieltä löytyy ja mitä mukuloita löytyy. Se oli hauskaa, miten palkitseva henkinen prosessi se oli. Sen lisäksi, että saatiin muutama kilo semmoisia oikein synkeän tummanvioletteja perunoita, joista tuli todella jännän näköisiä ruokalajeja. Mutta takaisin varsinaiselle polulle, niin tosiaan tällaisissa esimerkiksi, kun puhutaan planetaarisesta ruokavaliosta tai vaikka pohjoismaisesta itämerellisestä ruokavaliosta, niin siellähän niin kuin keskiössä se, mihin ruokavalio aika paljon rakentuu, on ne alueelliset kasvikset, täysjyväviljat, muun muassa järvikala, palkokasvit. Esimerkiksi härkäpapu on Suomen vanhimpia viljelykasveja, samoin itse asiassa hamppu, molemmat erinomaisia proteiinin lähteitä. Tällaisiin niin kuin enemmän nojaaminen eri vaihtoehdoissa on niin kuin sitä, mitä näissä visioidaan, mutta ruokakulttuurin muuttaminen ei ole helppo juttu. No, mitä tämä nyt sitten Keski-Suomen kontekstissa tarkoittaa? Niin Keski-Suomelle tämä on aika iso haaste, tämä ruokavalion muutoksen vaatimus, ainakin jos me ajatellaan niin kuin nimenomaan sitä, että asioita Keski-Suomen sisällä. Siis ruoka-ala on sinänsä suuri työllistää täällä kohtuullisen suuri, melkein 9 000 henkeä ja alkutuotannossa yli 3 000. Mutta kun katsotaan, tämä on pikkusen vanha tilasto nyt, mutta maatalouden myyntituloista Keski-Suomessa 80% kytkeytyy nautatalouteen, liha- ja maitotalous. Maitotalous on siellä niin kuin vielä paljon merkittävämmässä osassa. Eli käytännössä keskisuomalainen alueellinen ruokajärjestelmä on täysin nautaperustainen järjestelmä. Vihannestuotantoa tuolla, nämä on pikkusen vanhoja tilastoja, tosiaan en ole varma miten muuttunut, mutta sitä oli Keski-Suomessa, riittäisi asukasta kohti noin 4 kiloa paikallisia vihanneksia. Sillä ei ihan hirveän pitkälle pötkitä. Ja väliyhteenvetona silloin me voidaan todeta, että Keski-Suomessa tuo turvemaakysymys ei sinänsä tee yhtä kipeätä kuin siellä vaikka Pohjanmaalla, Pohjois-Suomessa. Se on hyvä uutinen,
mutta tämä ruokavalioiden muutostarpeen toteuttaminen niin kuin sillä, että saataisiin nykyisen lähiruuan ja tuotannon ja jalostuksen niin kuin rakenteita hyödynnettyä, niin se on sinänsä mahdoton tehtävä. Ja silloin just tämä ruokavalio, lähiruokayhdistelmä on se suurimpia haasteita, mitä Keski-Suomessa pitäisi tavallaan ratkaista. Ja tämä tuotannon yksipuolisuus siinä suhteessa. Eli ruokamurros on Keski-Suomelle iso haaste. No, tähän ruokamurroksen haasteellisuuteen liittyy sitten se ajatus, että jotenkin tämä murros pitäisi saada tapahtumaan sellaisella reilulla tavalla, niin että se on sosiaalisesti kestävää, jollain tavalla hyväksyttyä, jotta se oikeasti niin kuin kantaisi pidemmälle tässä ajassa. Ja mitä tämä reilu ruokamurros nyt, katsotaan hiukan, mitä se tavallaan niin kuin sitten tarkoittaa ja sisältää. Niin miksi oikeudenmukaisuus ylipäänsä on tärkeää, koska planeetta on kielikuvan tasolla jo tulessa, niin se on ihan aiheellinen kysymys. Mutta tämä sinänsä tällainen oikeudenmukaisuuden idea, niin se on kuitenkin kaikkien ihmisoikeusjulistusten hyvinvointivaltion idean, se on kulmakivi. Ja se on, mä oon sanonut, että se on meidän yhteiskunnan inhimillisin hyve. Jos me mietitään, mikä tekee meistä ihmisistä ihmisiä, niin kyllä sellainen kyky oikeudenmukaisuuteen ja toisten huomioimiseen on yksi niitä keskeisimpiä piirteitä inhimillisyydessä. Ja vaan tällainen oikeudenmukaisuuden huomioon ottava toiminta voi olla sitä kestävää kehitystä. Ja oikeudenmukaisuus on poliittista riskienhallintaa. Jos muistatte vielä ranskalaisia keltaliiviprotesteja esimerkiksi, joita siellä muun muassa maanviljelijät, mutta muutkin yrittäjät aika niin kuin voimalla piti joitain vuosia sitten, niin siinähän oli kyse nimenomaan koetusta epäoikeudenmukaisuudesta, kun lähdettiin toteuttamaan polttoaineisiin kovempaa verotusta päästöjen vähentämiseksi. Ja tällaiset on niitä riskejä, joita tulee, jos niin kuin päätöksiä toteutetaan epäoikeudenmukaisesti tai esimerkiksi niin, että tietyt ryhmät jää jälkeen. Että EUhan puhuu tällaisesta oikeudenmukaisesta siirtymästä sellaisena leave no one behind periaatteena, että kukaan ei jäisi jälkeen sen takia, että tehdään yhteiskunnista kestävämpiä. Pieni sivuhuomio on se, että jos seuraa julkista keskustelua ja ketkä siellä joskus on niin kuin kokemistaan haitoista huolissaan, jos tulee tällaisia rajoitteita, ympäristöasioita, niin ne ryhmät ei ole aina niitä, jotka mun nähdäkseni olisi niin kuin vaarassa jäädä jälkeen. Että ihmiset on myös kovia pitämään hyväosaisista saavutetuista eduista kiinni ja koittaa myös pukea sitä koetun epäoikeudenmukaisuuden kielelle, mikä on sitten vähän oma asiansa. Mutta reilu ruokamurros siis kaikkiaan, se tarkoittaa sitä, että pyrittäisiin sinne ilmastoviisaaseen, laajemminkin luontoviisaaseen ja ravitsemusturvaa tarjoavaan ruokajärjestelmään edelläkävijän askelin, koska me ollaan jo nyt näiden toimien kanssa pahasti myöhässä. Ja tämä retkikunta koossa pitäen viittaa juuri siihen, että tämä on ikään kuin yhteinen matka, jossa ei pitäisi niin kuin jättää haavoittuvia ryhmiä esimerkiksi taakse, ja jossa pitää huomioida, että joidenkin ryhmien kyky niin kuin olla muutoksessa mukana, kyky kantaa vaikka retkikunnan varusteita, jos tätä nyt ajatellaan jonkinlaisena yhteisenä matkana, niin kaikilla ei ole yhtä paljon sitä muskelia ja voimaa. Jonkun täytyy kantaa suhteessa enemmän. Jonkun täytyy kantaa isompaa taakkaa, ottaa enemmän riskejä ja jakaa sitä vastuuta hiukan niin kuin myös kykyjen mukaan. Se, mitä reilu ruokamurros olennaisesti prosessina on, niin on jotain sellaista, mihin kaikki ihmiset voidaan osallistua eri rooleista käsin, kuluttajina, kansalaisina, järjestötoimijoina, päättäjinä, kouluttajina, työntekijöinä, hyvin monesta paikasta. Mä tässä loppuun, mä en esittele näitä kaikkia yksityiskohtaisesti, mutta meillä Just Food-hankkeessa yksi asia, mitä me tehtiin ja tuotettiin ihan tällaiseksi nettityökaluksi, niin sanottu reiluustyökalu, niin me tutkimuksellisesti hahmoteltiin sitä, että mitä näkökulmia tällaiseen reiluun ruokamurrokseen sitten kuuluu, mitä siinä ikään kuin silloin pitää ottaa huomioon, koska keskustelussa usein esillä on vain ihan yksittäinen näkökulma kerrallaan. Ja me löydettiin siellä kaikkiaan 7
eri näkökulmaa, ja niihin liittyy ruokaturva ja ravitsemus, työolot ja toimeentulo, globaali vastuu sekä ympäristö ja eläimet. Näiden alta sieltä työkalusta esimerkiksi löytää sitten tällaisia lukuisia tarkempia kriteerejä siitä, että mitä vaikka globaali vastuu tarkoittaa sitä, että ei heikennetä ruokaturvaa muualla, mutta ei myöskään toimeentulomahdollisuuksia. Tämä on semmoinen hiukan kaksipiippunen kysymys siinä, että miten suhtautua esimerkiksi kansainväliseen kauppaan, joka joissain maissa voi olla tosi tärkeä toimeentulon lähde se ruoan vienti. Ja sitten tuolla ympäristö- ja eläimet-osiossa, mikä on tietysti tälle porukalle tavallaan niin kuin ehkä oletettavasti hyvin lähellä sydäntä, niin siellä on tällaisten perusmaaperä- ja vedenlaadun ja luonnonvarojen käytön huomioimisen lisäksi monimuotoisuus on yksi ihan olennainen kriteeri sille, että ruokamurros voi olla reilu, että sitä ei saa tehdä monimuotoisuuden kustannuksella, eikä sellaisin ratkaisuin, että eläimien mahdollisuus lajityypilliseen käyttäytymiseen menisi. Ja tämän lisäksi 3 muuta tunnistettua periaatetta. Yksi on olennaisesti se päätöksenteon paremmin osallistavat prosessit. Sitten on tällainen sosiokulttuurinen tunnustus, rakentavan toiminnan ja keskustelun ilmapiirin luominen ja ylläpitäminen. Jos olette seuranneet julkista ruokaympäristöaiheista keskustelua, niin olette varmaan havainnut, että tässä esimerkiksi on aika paljon useimmilla osallistujilla, keskusteluun osallistujilla kehittämisen paikkaa. Ja sitten viimeisenä, mutta ei ollenkaan vähäisimpänä, on se, että me edistetään reilua ruokamurrosta vaikka ja missä sillä, että me parannetaan sekä yksilöiden valmiuksia sekä toimia yksilöinä, kuluttajina, kansalaisina, mutta myös toimia yhdessä erilaisissa yhteisöissä, niin kuin vaikka tällaisessa järjestössä, kohti sitä kestävämmän ruokajärjestelmän rakentamista ja siitä saatavia hyötyjä. Kiitos tästä osuudesta. Nyt on keskustelun aika. Joo. Tehdään tosiaan niin, että se, joka puhuu, niin sillä on sitten tämä jakamikki, koska se on ainut, joka tässä salissa toimii tällä hetkellä. Ja laitelkaa sieltä linjoilta viestiä, jos ääni ei kuulu syystä tai toisesta. Mä voisin nostaa tästä ensin chatista tulleen kysymyksen. Täällä on yksi kysymys tullut tuossa joku aika sitten. Onko verrattu luomutuotannon ilmastovaikutusta tavanomaisen tuotannon ilmastovaikutukseen? Luomun monimuotoisuushyödythän on jo todistettu. Joo, on verrattu ja en ole alan eksperttien ole, mutta sen mitä olen nähnyt tutkimuksia ja keskustellut meidän ympäristötutkijoiden kanssa, niin tulokset ilmastovaikutusten osalta vaihtelee. Eli siinä on yhtäältä on se, että vaikkapa fossiilisten lannoitteiden käyttö ilman muuta vähenee, mutta luomutuotannossa kun se satotaso myös vähenee ja sitten kun se keskeisin ilmastopäästöjen lähde on se, että paljonko sitä maata on käytössä, niin se tavallaan niin kuin sitä hyötyä sitten vähentää. Joillain tuotteilla on havaittu etua, joillain pientä tappiota, mutta erot on sen verran pieniä, että tavallaan niin kuin näyttäisi siltä, että ne muut syyt sitten, mitkä on ratkaisevampia siinä, mitä luomutuotteista ajatellaan, ja toki ruokakohtaisia niin kuin eroja varmasti myös löytyy. Mä saan mikin, niin mä aloitan kyse. Joo, Pohjois-Pohjanmaan turvepeltojen kasvattina tuo turvepeltojen ongelmatilanne on tietysti hyvinkin lähellä sydäntä. Ja myös sitten tuossa olin lähiruokapiirissä on toiminut muutamia vuosia sitten aktiivisesti, niin nämä ruoantuotannon ongelmat ja kysymykset on lähellä sydäntä. Mutta nyt ensimmäinen kysymys on se, että kun viljelijöillähän nyt aika paljon tuloja tulee sieltä EU-tuista, niin kuinka paljon ihan oikeasti viljelijöillä on liikkumatilaa tehdä mitään murroksia, kun nyttenkin se tosiaan kannattavuus on todella tiukoilla. Ja siis musta olisi ihan reilua, että tuottajat saisivat enemmän hintaa siitä, mitä ne tekevät. Niin mitä tässä niin kun olisi reilua niitä maanviljelijöitä kohtaan? Erittäin tärkeä yhden perusongelman tiivistys
Ja noissa esimerkiksi reilun ruokamurroksen periaatteissa, kriteereissä onkin se, että viljelijöiden toimeentulon pitäisi, no vähintään sen täytyy pysyä samana tai parantua. Se, miten tähän sitten mahtuu ympäristötoimet kuvaan, niin siinä on tietenkin se, että silloin, jos siitä tulee taloudellisia lisäkustannuksia, niin ajatus on se, että jonkun muun kuin viljelijän pitää maksaa niitä. Silloin on vaihtoehtona, EU-tuethan ei niin kuin estä sitä, etteikö Suomessa myös käytetä vaikkapa turvemaiden luopumisen tukea lisätoimenpiteenä, tai että yritykset lähtisivät kantamaan enemmän sitä vastuuta, ja niin kuin tässä tuli esimerkkejä, niin maksamaan tuottajille siitä. Eli tätä kautta sellainen reilumpi korvaus ja korvaus niistä toimenpiteistä on tärkeää. Samoin toki erilaiset koulutukset, mitkä liittyvät siihen työmäärään, taitoihin ja teknologiaan. Ja jos nyt jonkun mielessä käy se, että no mutta onko ihmisillä sitten varaa ruokaan, niin siihen liittyen tärkeä pointti, että nyt inflaatio hiukan nosti, mutta keskimäärin suomalaisilla on mennyt tuloista ruokaan noin 13%. Ruoan hinta ei ole täällä sillä perusteella ongelma. Just Foodin tutkimuksessa myös katsottiin niin kuin 5 eri ryhmään jaettuna niin kuin hyvätuloisimmista huonotuloisimmista. Tulotaso ei sinänsä selittänyt ihmisen ravitsemustasoa. Ei ollut niin kuin matalatuloisuus este hyvälle ravitsemukselle, vaan nämä kysymykset niiden osalta, joilla oikeasti on vaikeuksia, niin ne on sen hyvinvointivaltion ja sosiaalipolitiikan tehtäviä. Ei sen tehtäviä, että ruoan hinta painetaan väkisin alas. Muteille vahingossa jo. Okei, missään kohdin menetettiin. Ihan justiinsa äsken, eli jos viimeistä pari virkettä, jos muistat, niin... Joo, hyvin lyhyt versio, että se mitä käytännössä tapahtuu, jos niin kuin viljely tietyillä turvemailla vaikka jonkun henkilön toimesta loppuu, niin siinä on tosi isoja aluekohtaisia niin kuin eroja, kuten myös tavallaan siinä, että onko tarjolla esimerkiksi niitä kivennäismaita, joille kyseinen viljelijä voisi tuotantoa siirtää. Alhaalta, ettei pistä vahingossa puteelle. Tämä oli malli.
Tätä pitää pitää helläväroin. Joo, hei, kiitos tosi mielenkiintoisesta. Kiitos esityksestä. Mä jäin vielä miettimään kanssa tätä, näitä rahavirtoja meidän yhteiskunnassa, tai oikeastikin tätä ehkä yksityiskohtaisemmin tätä meidän tukipolitiikkaa. Niin millä tavalla sä näet niin kuin sun kaikilla kokemuksella ja just vaikka tämän hankkeen puitteissa, että onko se jotenkin se keskustelu ja vaikuttaminen, niin saako se vastakaikua vai onko se niin pahaa, miltä se monesti tällä tavalla asioiden mediasta seuraa ja vaikuttaa, että siellä on tietyt tahot, jotka lobbaa vähintään viikoittain esimerkiksi eduskunnassa ja erittäin välttämätöntä murrosta, jossa ollaan pahasti myöhässä, niin kuin totesit. Joo, kiitos. Jos mä muotoilen toivoa herättävällä tavalla tilannearviot, niin on se, että kyllä ihan selvästi hyvät aikeet ja jotenkin se että jotain tehdään kun jollain puhetasolla ja ajattelutasolla se on lisääntynyt, mutta se suhde sen tollaisen puheen ja sitten sen tosiasiallisen toiminnan kanssa, niin se on ehkä sama kuin kansakunnan tasolla niiden tehtyjen uuden vuoden lupausten ja sitten tosiasiassa aloitettujen liikuntaharrastusten välinen niin kuin, suhde. Eli se siinä matkan varrella tavallaan niin kuin sit, kun Yle erilaisten vääntöjen tuloksena EU:ssa, nythän kun viimeksi tehtiin, onko se nyt 5-vuotiskausi tällä EU-maatalouspolitiikalla, niin alun perin siellä oli hyvin voimakas ympäristöpainotus niissä tavoitteissa, mutta kyllähän siinä sitten niin kävi, ja en nyt ole Suomesta erityisen ylpeä siinä, miten Suomi tähän keskusteluun osallistui, että tavallaan se on ehkä se tietty valtava huoli myös siitä, niin kuin, että itse jää jotenkin häviäjän asemaan sitten, kun järjestelmät uudistuu, ja silloin niin kuin tulee se vastarinta niille muutoksille. Ja se saavutetuista eduista niin kuin kiinni pitäminen, niin se on se, mikä siellä keskeisenä niin kuin sitä jarruttaa. Mutta kyllä siellä siis edistysaskelia on otettu, joskin selvästi hitaammin kuin mitä olisi tarpeen ja toivottavaa. Ja sitten tähän tietysti liittyy sellainen niin kuin pikkusen haastava ongelma, johon mulle ei ole kyllä ratkaisua myöskään valitettavasti, mutta se, mikä on viljelijöiden kannalta hyvä uutinen, on se, että tämä niin kuin 5-vuotiskautisuus ja melko jähmeästi muuttuva politiikka, niin viljelijöille se tuo toimintaa ennustettavuutta. Että Britanniassahan nähtiin nyt kiinnostava koeasetelma, kun Brexitin jälkeen Britannia totesi, että no nyt on mahdollisuus laittaa niin kuin maatalouspolitiikka kertaheitolla uusiksi, että ei ole enää niitä EU-kahleita. Tuli ehkä semmoinen lähes hurmostila siitä, että no nyt voidaan tehdä asiat kunnolla. Oli tosi paljon kunnianhimoisia tavoitteita, mutta siinä kävi se, että samaan aikaan sekä ne kunnianhimoiset tavoitteet valitettavasti aika paljon vesitty matkan varrella, vaikkakin siellä nyt ympäristötoimia on tulossa, mutta sitten kun katosi tämä 5-vuotisuus ja se tietty muutosjähmeys, niin siellä on jo käynnistetty sellaisen politiikkakokonaisuuden toimeenpano, josta osasta toimia ei kuitenkaan vieläkään tiedetä, mitä ne itse asiassa tarkoittaa. Viljelijät ei tiedä, mistä ne tulee saamaan rahaa ihan jo joidenkin vuosien kuluttua, ja se on herättänyt tosi voimakasta kritiikkiä, ja tässähän nyt ollaan just sen niin kuin viljelijöiden huomioimisen ja sen reilun ruokamurroksen ytimessä, että miten me muutetaan asioita riittävän tehokkaasti, mutta kuitenkin sit se tietty niin kuin ennustettavuus siinä pitäen. Mutta sitten ehkä nyt lyhyesti tuosta lobbauspuolesta, niin se on tietysti tavallaan niin kuin Suomessa valitettava tilanne esimerkiksi, että täällä on se tietty keskustelukulttuuri on tavallaan päässyt vakiintumaan sellaiseksi, että ajatellaan ehkä juuri yhdellä tietyllä etujärjestöllä vaikka olevan niin kuin ylivertainen osaaminen, asiantuntemus näissä kysymyksissä. Ja periaatteessa sillä itse asiassa olisikin tosi vahvaa osaamista niin kuin koko jäsenistönsä niin kuin huomioon ottaen, mutta olen kuullut aika paljon sitä kritiikkiä
että herää kysymys, että keitä itse asiassa, niin kuin vaikkapa MTK-etujärjestönä nyt ihan suoraan nimi sanoen, edustaa. Eli tavallaan ei se välttämättä edusta puheenvuoroillaan viljelijöiden moninaisuutta Suomessa siinä määrin, mikä niin kuin tälle keskustelun eteenpäin viemiselle olisi tosi tärkeää ja arvokasta. Ja silloin se äänten moninaistaminen, se on yksi tosi tärkeä osa tätä keskustelua. Miten se tapahtuu? Siihen ei ole valitettavasti nyt suoraa ratkaisua muuta kuin tietysti se, mitä julkisessa keskustelussa ja paikallistasoilla ja järjestöinä voidaan tehdä. Se, mikä oli jännä havainto meillä esimerkiksi yhdessä osassa Just Food-hanketta, oli se, että kun meillä oli aiemmin haastateltu tällaisia usual suspects, niin kuin ruokajärjestelmätoimijoita, eli niitä, jotka ihan suoraan liittyy vaikka elintarviketeollisuuteen, ruoantuotantoon, jne. Ja sitten me haluttiin kuulla, että no mitä itse asiassa kaikki muut ja vaikkapa niin kuin erilaisia mahdollisesti haavoittuvia ryhmiä edustavat toimijat niin kuin edustaa, niin tällaisia ryhmiä on paljon vaikeampi saada niihin tilaisuuksiin mukaan. Esimerkiksi aikanaan meillä oli tällaisia fokusryhmäkeskusteluja reilusta ruokamurroksesta, niin me ei saatu yhtään ympäristöjärjestöä paikalle kutsuista huolimatta. Ja silloin tavallaan se äänten epätasapaino niin kuin tietyssä mielessä valitettavasti jatkuu. Hei, sitten tämmöinen, mikä on potentiaali hiiliviljelyssä, eli nytten, jos meillähän on siis tutkimusta ynnä muuta tiedossa siitä, että voimme maaperän hiilensidontaa näillä myös viljelymailla parantaa, niin mikä sen potentiaali on? Jotta en yritä esittää maataloustieteilijää, niin tyydyn summaamaan sen 2 lauseen viestin, jonka olen Just Foodissa muilta tutkijoilta kuullut, että hiiliviljely on niin kuin ennen kaikkea sellaisten moninaisten hyötyjen, jotka liittyy myös maaperän terveyteen vaikkapa, kannalta tärkeä ja kannatettava toimi, mutta koko ruokajärjestelmän ilmastopäästöjen vähentämisessä se ei näyttele kovin merkittävää roolia. Myös varmaan vesistöjen ravinnevalunnassa varmaan myös vaikutusta tällä paremmalla maanlaadulla, että sieltä ei sitten lähde vesistöihin niin paljon ravinteita. Joo, sitten hyvä. Välissä. Sulla oli siinä ihan ensimmäisillä kalvoilla maininta siitä tehotuotannosta ja luonnon monimuotoisuuden heikkenemisestä. Joo. Mutta kuitenkin niin kuin yrityspuolella, elintarvikeyrityksissä myöskin, niin tuotannon tehostaminenhan nähdään yhtenä keinona pienentää hiilijalanjälkeä. Niin tuliko teidän hankkeessa tämmöistä jotain niin kuin poikkileikkausta siitä, että mihin asti se tuotannon tehostaminen on hyvä asia ja missä vaiheessa se rupeaa niin kuin painaa tavallaan vastaan sitten siellä monimuotoisuuden puolella? Se on tosi tärkeä kysymys. Mun ymmärryksen valossa haaste on se, että se on tosi tilannekohtaista, koska ihan jo esimerkiksi siksi, että se mitä muun muassa tässä hankkeessa tehtiin, niin tutkittiin ihan erilaisten niin kuin peltolohkojen ja eri tuotettujen kasvien monimuotoisuutta tavallaan sillä asetelmalla, että no miten nurmi, ruis tai härkäpapu, että mitä monimuotoisuudelle tapahtuu. Ja niissä oli esimerkiksi tosi isoja eroja, mikä tarkoittaa käytännössä jo pelkästään sen takia sitä, että se missä kohtia se, niin kuin se optimaalinen piste olisi, niin vaihtelee paljon ja tietysti se tämän hetken monimuotoisuus. Näihin tulevaisuudessa sellaisia parempia, mutta kuitenkin käyttökelpoisuudessaan tarpeeksi yksinkertaisia arviointityökaluja, että voisi nimenomaan tilatasolla tehdä niitä ratkaisuja niin kuin parhaaseen suuntaan. Joo, mä mietin sellaista, että oli siinä teidän hankkeessa
tai niin kuin kuulen kyllä se, että se maankäyttö ja ruokavalio on niin kuin ne, mistä ne isommat vaikutukset tulee. Niihin kannattaa myös, että moneltakin kannalta, että maat niin vahvasti fossiilisiin polttoaineisiin tällä hetkellä ja tehdään hyvin koneellisesti. Ja toki niillä isoilla koneilla on myös niin kuin luontovaikutuksia ja vaikutuksia ihan siihen maaperän niin kuin kuntoon. Niin oliko teillä mitään pohdintaa siitä, että voisiko sellainen ikään kuin maatalouden tai ruoantuotannon rakenteen muuttaminen olla yksi ratkaisu, eli että olisi esimerkiksi vaikka työntekijävaltaisempaa, että se tehtäisiin enemmän käsityönä ja pienimuotoisemmin semmoisena niin kuin mosaikkimaisempana niin näihin haasteisiin, mitä nyt on. Oliko tästä pohdintaa? Tässä oli hyviä esimerkkejä siitä, miten ne tosiaan myös ne teknologiset ratkaisut, niin kuin niillä tulee olemaan ja nyt tietysti siihen liittyen yksi semmoinen seikka on se, että esimerkiksi mitä tulee niiden käyttö niin kuin energian, niin siellä voi olla, että muualla tehtävät ratkaisut niin kuin sit maatalouteen. Biokaasu nyt on tässä suhteessa tietysti yksi asia, josta keskustellaan tosi paljon ja haaste on lähinnä se, että niin kuin tilakohtaisten biokaasureaktorien tai niin pienellä alueella toimivien hinta on suhteessa liian kova. Tässä niin kuin paremmassa asemassa on ne maat, joissa on jätmäisen teho, mikä mutta sanotaan, että jos on kymmenkertainen niin kuin Suomen oloihin nähden, niin helpompi on saada kannattavaksi biokaasureaktori. Mutta se, että mentäisiin ihan tällaisen niin kuin, työvoiman lisäkäyttöön, sitä ei suoraan käsitelty. Jonkun verran olen nähnyt muuta tutkimusta siitä, ja siinä varmaan niin kuin, keskeinen haaste on se, että ylivoimaisesti kallein tuotantopanos niin kuin ruoan tekemisessä on se ihmistyövoima. Eli tavallaan, jos se ihmistyövoima esimerkiksi kaksin-kolminkertaistuu, niin ruoan hinta helposti tekee saman. Ja silloin niin kun ainakin jos me ollaan tällaisessa markkinataloudessa, missä sitten tulee tuotteita niin kuin muunlaisista tuotantojärjestelmistä, niin se kuluttajien niin kuin maksuvalmius tällaiselle ei tavallaan sitä ei ole olemassa yleisellä tasolla. Mutta se, mikä tietenkin on minusta mielenkiintoinen, mikä tähän nyt osittain liittyy, on se, että nyt puhuin siitä, miten niin kuin vallitseva järjestelmä, jota täytyy muuttaa, niin sille täytyy tehdä isoja asioita. Mutta sitten toki se, mitä niin sanotusti hyväosaisemmat kuluttajat vois tehdä, niin se, että mun mielestä se ei ole kyse siitä, että vallitsevassa järjestelmässä niin kuin vastuullisemman vaihtoehdon tukeminen on se, mikä on heidän vastuunsa, mutta he voi tukea tämmöisiä, mistä ei ehkä tule välttämättä valtavirtaa, mutta mitkä voisi olla tärkeä osa niin kuin järjestelmää pienemmässä mittakaavassa, missä esimerkiksi niin kuin usein tuotetaan myös merkittäviä innovaatioita tai sitten muuta niin kuin arvoa siinä paikallisesti. Ja esimerkiksi niin kuin puutarhaviljelytuotannon osaltahan on tällaisia erilaisia niin kuin paikallistuotanto-osuuskuntia, joissa on lisätty huomattavasti sitä ihmistyövoimaa. Et mä näkisin ehkä niin kuin tällaisessa tavallaan niin kuin mielenkiintoisen roolin, mutta hankkeessa sitä ei niin kuin tällaisia yleiskeskusteluja lukuun ottamatta tutkittu. Ja ehkä vaan pienen lisäyksenä, että kun oli tosiaan se tilanne, että Keski-Suomessa ei pystytä niin kuin tuottaa sitä siirtymää ikään kuin sen puolesta, mitä tuotetaan, niin sehän voisi auttaa siinä, niin, että sitä ruvettaisiin tuottamaan ikään kuin eri tasoilla ja vaikka niin kuin kansalaisten toimesta vähän enemmän semmoista pienimuotoista viljelyä. Joo, sitä jäi sitten, tai taas on paljon kysymyksiä mielessä, mutta koitan valikoida niistä yhden liittyen tähän oikeudenmukaisuuteen ja reiluuteen. Niin, millä tavalla tässä hankkeessa tai jossain muussa hankkeessa, missä olet mukana, niin tuodaan näkyväksi siirtymä tästä ihmiskeskeisestä maailmankuvasta siihen maailmankuvaan, että me olemme yksi laji muiden joukossa ja pohdittaisiin myös tätä syömistä ja ruoantuotantoa siitä näkökulmasta. Että tällä hetkellä meillä Suomessakin vuosittain
mitä se on, yli 82 miljoonaa teurastusta plus metsästys plus kalastus, ja se pelkästään Suomessa, niin onhan tämä aika miten mä sanoisin, veristä ja kuolemantäyteistä tällä hetkellä tämä meidän ruoantuotanto, että kyllähän sillekin tarvitsee selkeästi, se vaatii sen oman pohdintansa, niin mikä on missä kaikissa hankkeissa olet mukana, niin mitä siellä tulee esille? Tämä on tärkeä ja samalla äärimmäisen vaikea teema heti, kun mennään mihinkään kriittisempään kuin sellaisen, että eläinten hyvinvointi, joo, mikä sekin, sanotaan, että siitä nyt kriittinen lisähuomio, joskus esimerkiksi käymissäni keskusteluissa on tullut sitä, että no okei, että sitten voitaisiin niinku vaan vaikka tosi mullistavasti laittaa kaikki eläintuotanto luomun piiriin nykyvaatimuksilla. No nykyvaatimuksilla, olisiko se ollut 8 kanaa neliömetrillä tyyppinen, mitä luomu sallii, ja porsaan niin kuin liikkumatila tuplat. En oikeasti tarkkoja lukuja muista, mutta se suuruusluokka, mistä puhutaan verrattuna tehotuotantoon, että sehän ei, niin kuin jos puhutaan lajityypillisestä käyttäytymisestä, niin sellaisen edes luomu ei niin kuin kovinkaan pitkälle anna eväitä. Eläinten rooli tässä ruokajärjestelmässä, sehän niin kuin selkeästi näkyy monessa puhettavassa, että eläimet on ruokajärjestelmässä ennen kaikkea massaa, ravintoaineiden lähteitä tai ympäristövaikutusten lähteitä, mikä kuvaa sitä ihmiskeskeisyyttä siinä. Mutta tämä ihmiskeskeisyys on tietysti se on meillä niin aika syvällä mun filosofisen taustanäkemyksen mukaan tässä meidän perusmaailmankuvaparadigmassa, että siihen on niin kuin vaikea tarttua, mutta keskusteluja me on siitä käyty, ja esimerkiksi nyt tässä niin kuin päästövähennyskysymyksessähän se on erityisen akuutti kysymys vaikkapa sitä kautta, että nimenomaan kun sinänsä hyvää tarkoittavat toimijat katsoo vaikka noita ruoka-aineiden ilmastopäästöjä, niin aika helppo lopputulema, että vaihdetaan nauta broileriin. Päästövähennykset vähenee valtavasti, kuolevien eläinten määrä kasvaa valtavasti. Mutta se, että miten tästä asiasta ja niistä niin kuin vaihtoehtoisista tavoista sen lisäksi, että me voidaan ehkä tällä hetkellä jakaa niitä vaihtoehtoisen havainnoimisen tarinoita, esimerkkejä yhteiskuntaan, sekä kriittisesti osoittaa niitä kohtia keskustelussa, missä niin kuin täysin unohtuu se, että kyseessä on elävät olennot, tavallaan aloittaa siitä. Mutta se, että lähdettäisiin niin kuin vallan ajattelemaan nimenomaan sitä, että itse asiassa ihminen on niin kuin nimenomaan miljardien muiden lajien tai miljoonien, paljonko lajeja on, tietääkö joku, karkeita arvioitahan on tietenkin kaikki laskelmat, että tunnustetaan, että me ei tiedetä niistä oikeasti kuin murto-osa, mutta ihminen on yksi laji, joka muiden joukossa asuttaa tätä planeettaa ja elonkehää. Itse asiassa on juuri tänä vuonna käynnistynyt semmoinen 5 vuotta, missä niin kuin ydinajatus on sellainen cohabitability-näkökulma ihmisten maiden yhteiskäyttöön, jossa nimenomaan me yhteisasutetaan muiden lajien kanssa tätä. Saatoin antaa ухkauksen tästä joskus myöhemmin puhumaan, kun on vähän tutkimustietoa, mutta kyllä näitä tutkimuksia, kriittisiä puheenvuoroja niin kun tulee aina silloin tällöin, mutta se menee niin syvälle meidän perusmaailmankuvaan, että se on niin kun aika vaikea aihe käsitellä huolimatta niin kun siitä, miten iso kysymys se on. Tuohon, miten Suomessa on erilaisia seutuja, niin siihen kannattaa siinä mielessä kiinnittää paljon huomiota. Tämä ei ole sinänsä kysymys, mutta on maatalous- ja maaseutuasioita joskus työkseni pohjellut, ja MTK:sta saanut tämmöisiä sisäpiirin kuiskaajia, niin Suomessa on Vilja-Suomen Raision joukot ja sitten on tämä Maito-Suomen Valion joukot, jotka tuolla metsissä tappelee ja yrittää päästä niskan päälle, niin on hyvä muistaa, että
esimerkiksi Pohjois-Pohjanmaalla tämä Maito-Suomi, niin siellä se on monessa maatilalla, niin voi sanoa, että se on semmoinen koko kulttuurin ylläpitämisen elinehto, että säilyy ne lehmät, koska sillä turvemailla ei oikein muuta tuoteta. Se on niin syvällä ikään kuin siinä, että siellä on paljon vaikeampi se murros kehittää, että miten sitä turvemaata pidettäisiin vähän niin kuin vetisempänä, mitä se tuottaa ja miten se viljelijä pärjää. Ja kun se on vielä sitten EUn tilan laajentamisen paineessa niin kuin joutunut kasvattamaan sitä tilaa. Eli siellä on 100 hehtaarin yksinäisyys, niin kuin tämmöinen tarina olemassa. Eli tilanne on hirveän erilainen jossain Vakka-Suomessa, jossa voi niin kuin vaihtaa sen pavun sinne tuosta vaan Kivennäismaalla. Ja näihin asioihin varmaan niiden, jotka haluaa vaikuttaa, niin kannattaa kiinnittää huomiota, että tämmöinen laiduntava nauta on huomattavasti parempi kuin se biomassa-broileri. Ja tässä onkin niin kuin se yksi ongelma, että ravitsemusihmiset tuijottaa niin herkästi siihen, ne vertaa ottaa ja sitten sen terveysvaikutuksen, ja sitten tulee tämä vaalea liha jotenkin niin kuin hyvänä esille, joka on musta kauhean ahistavaa, kun niistä tämmöiseen informaatioon törmää. Tämä ei ollut mikään kysymys, vaan tämmöinen huomio, että Suomessa on hyväisiä nämä maatalousseudut. Tärkeä huomio, ja se on ehkä yksi niin kuin semmoinen, mitä tavallaan tämä nykyymmärrys ehkä korostaisi, olisi se, että olisi hirmu hyvä päästä sellaiseen järjestelmään, jossa niin kuin paikallistasolle ne ympäristövaikutusten niin kuin haittojen vähentämisvaatimukset, ne tavallaan niiden tasotavoitteet tulee jostain ylempää, jotta me varmistetaan, että riittävät vähennykset tapahtuu, mutta sitten tavallaan olisi se tieto, että minkä tyyppisiä toimia vaikka tällä alueella voi tehdä, mitkä on ne suhteelliset vaikutukset, ja sitten tavallaan niin kuin sitä ratkomista ja valintoja tehdään myös siellä paikallisella tasolla, että se on niin kuin ihan totta. Tuohon ravitsemusnäkökulmaan pitää sen verran kommentoida, että tässä suhteessahan oli nyt huomattava edistysaskel, että sekä suomalaisiin että pohjoismaisiin ravitsemussuosituksiin uusiin otettiin nyt kestävyysnäkökulma terveyden lisäksi, ja silloin esimerkiksi sinne niin kun tuli näkyviin tämä, että tavallaan vaikka terveysperustaisesti esimerkiksi niin kuin vaalean lihan käyttöä voidaan vaaleanlihan viitaten siis ennen kaikkea nyt broileriin, voidaan niin kuin pitää hyvänä muutossiirtymänä, mutta että on niin kuin monia ympäristöön liittyviä syitä ja niitä muita kuin ilmastosyitä, kuten monimuotoisuus ja sitten myös eläinten hyvinvointitekijät, minkä takia sitä ei kuitenkaan voida niin kuin suositella, että sitäkään käytettäisiin sitten itse asiassa kovin merkittäviä määriä. Saanko kysyä vielä? Vielä ehtii. Siis, miten sitten tässä, kun näitä sopimusviljelyä on niin kuin mun mielestä lisääntynyt, en tiedä onko tämä teidän huomio, eli siis nyt elintarviketehtaat tekee sopimuksia viljelijöiden kanssa ja ostavat koko sadon, niin tämähän antaisi niin kuin näille elintarviketuotannon ketjulle mun mielestä hyvän mahdollisuuden mennä sinne kestävämpään ja reilumpaan ynnä muuhun siirtymään. Miten näet? Juurikin näin, ja kun tähän yhdistetään sit vielä se seikka, että sit noissa vähittäiskaupoissa, joissa käytännössä 2 ketjua meillä vastaa noin 80% niin kuin ruoan myyntiä, niin niillä on kasvanut ihan huomattavasti myös niiden tavallaan niin kuin suorasopimukset, joista tulee näitä private label-tuotteita, eli kauppojen omia merkkejä, niin yrityksillä, elintarviketeollisuudessa ja kaupoilla tässä suhteessa olisi ihan valtavat mahdollisuudet. Vähän se kysymys on se, että miksi niin vähän tavallaan niin kuin tästä on toistaiseksi keskustelua. Ja tässähän klassinen argumentti, miten nämä toimijat vastaa niin kuin lähes aina, jos tämä juttu tulee niin kuin uutismedioissa esiin, on se, että hehän niin kuin reagoi vain kuluttajien kysyntään, ja jos kuluttajilta tulee jotain viestiä, niin sen mukaisesti toimitaan. Ja tässä nyt jää kyllä sanomatta se valtava valta, millä ne
nämä yritykset itse muokkaa sitä kuluttajien kysyntää ja myös valitsee olla muokkaamatta sitä esimerkiksi sillä, mitä tuotteita hinnoitellaan, miten viestitään, markkinoidaan, millaisia sopimuksia tehdään. Eli se ei suinkaan ole niin, että me kuluttajat kun jollain euro periaatteella ikään kuin äänesteltäisiin ruokakaupassa ja sitten se pantaisi toimeen, vaan meihin vaikutetaan tosi monilla tavoilla, joista veikkaisin, että meistä kriittisimmätkään, jo suunnilleen 100% tämän päivän yleisöstä on, niin ei kaikkia tiedosteta, miten meihin vaikutetaan. Kiitos. Onko teillä missään kohti tullut keskustelua tai jotain muuta siitä, että onko niin kuin tulevaisuuden näkymissä jotain niin kuin muuta murrosta kuin tämmöiseen maankäyttöön liittyvä, esimerkiksi vaikka sieniproteiinin kautta tai jotkut tekniset mahdollisuudet ruoantoon? Onko niitä pysytty yhtään huomioimaan? Siitä on kovasti keskustelua ja meillä tässä hankkeessa, kun me tutkittiin tällaisia niin sanottuja murrospolkuja ja ennen kaikkea niiden oikeudenmukaisuutta sekä ympäristötehokkuutta, niin meillä oli myös mukana teknologinen viljelyyn liittyvä murrospolku ja teknologinen siihen ruoan jalostukseen ja tarjontaan liittyvä murrospolku. Niiden osalta vaikutusarviointeja ei saatu tehtyä, koska se on tavallaan niin kuin spekulatiivista tulevaisuutta sillä lailla, että mitä siellä tarkemmin tulee tapahtumaan, mutta kyllähän tosi iso kiinnostus tällä hetkellä on niihin, mistä puhutaan niin kuin uuden sukupolven vaikka kasviproteiineina ja mykoproteiini nyt tässä yhteydessä luokitellaan kasviproteiiniksi myös. Tällä hetkellä valitettavasti näyttää siltä, että siinä niin kuin Suomen tasolla on kaksi ongelmaa. Toinen on se, että täällä edelleen se niin kuin sellainen tietty välivaiheen jalostustoiminta on tosi lapsen kengissä. Eli usein niin kuin moniin hyviin tuoteideoihin kuitenkin, niin kuin, jollei sulla ole laittaa miljoona investointeja heti tuotantolinjaan, niin sun täytyykin hankkia se vähän niin kuin esijalostettu raaka-aine ulkomailta, eli ei saada niin kuin kovin kotimaista tuotetta. Ja toinen haaste on tietysti niin kuin se, että toistaiseksi niin kuin pienten markkinoiden takia niin monilla yrityksillä on kannattavuushaasteita, mutta paljon huomioon ja kiinnostusta just tähän niin kuin on. Ja ajatuksena on tietysti se, että niin kuin ihmiset saisivat nykyään kuitenkin myös ruuassa se helppous maistuvuuden ohella on tosi tärkeitä ostokriteerejä, niin että saataisiin sellaisia tuotteita, että niin arvostettavaa kuin se onkin, että jotkut ihmiset laittaa niin kuin tosi alusta asti itse, niin ei ole ehkä millään lailla realistista olettaa, että niin kuin ihmiset samaan aikaan muuttaisi ruokavaliotaan tosi paljon ja ryhtyisi käyttämään ruoanlaittoon tosi paljon enemmän aikaa. Mutta aika näyttää, mitä näille tapahtuu, ja nythän suomalainen yksi yritys, joka tekee proteiinia ihan ilmasta, niin Helsingin pörssiin, että kyllä se siitä viesti, että jotain niin kuin isoja asioita tässä on tapahtunut, mutta jäljessä mennään joihin Euroopan maihin nähden, joissa on paljon tosiaan tätä innovointia ja kokeilemista tuettu jo varhain. Se ei ole ehkä reilu eikä oikeudenmukainen, mutta tässä ollaan suurten kysymysten äärellä, ja se mikä tulee tuohon ruokavalioiden muuttamiseen, niin se on hyvä näin loppuminuuteilla sohasta kepillä muurahaispesään, mutta se mikä on löydetty sekä kulutus- että asenneasioissa, niin on se, että sukupuolten välillä on tosi suuria eroja. Vaihtelua ja hajontaa löytyy totta kai suuntaan ja toiseen, mutta tällä hetkellä esimerkiksi suomalainen iso kuva on se, että miehet syö ja arvostaa paljon enemmän niin kuin eläinperäisiä tuotteita, pitää niiden kuulumista ruokavalioon paljon tärkeämpänä. Ja se, että mitä tälle esimerkiksi voitaisiin tehdä, no siinä on varmaan yksi aihe niin kuin tuleville tutkimushankkeille. Sieltä tulee ratkaisu tuohon. Eli kommenttia ei ole enää kysymystä tuohon
pari pykälää taaksepäin just tähän siis sopimustuottajakuvioon ja mainitsit niistä private labeleistä, niin kyllähän siis, no sanoinkin tuon Arlan ja Helsingin Myllyn, mitä nyt äkkiä tulee mieleen, muitakin on, ketkä sopimustuotteille tekevät, mutta kyllähän esimerkiksi Lidl on nyt nostanut omille tavarantoimittajilleen vastuullisuusvaatimuksia ja minun ymmärryksen mukaan myös nämä 2 isompaa keskusliikettä on vaatimassa omilta tavarantoimittajiltaan enemmän ja enemmän koko ajan vastuullisuuspuolen kuvioita, että kyllä se niin kuin on menossa siihen suuntaan. Pikkuhiljaa jää nähtäväksi, miten paljon riittää, mutta Kyllä, ja tämä oli tosi hyvä esimerkki tähän loppuun vielä siitä, mitä niin kuin mun nähdäkseni ennen kaikkea esimerkiksi järjestöt on saanut aikaa sillä, että he on osoittanut niin kuin näitä epäkohtia ja konkretisoinut niitä muutostarpeita. No niin, mutta nyt kello on pykälässä minuutin yli jo, eli suuret kiitokset Tealle ja ehkä palaamme näissä merkeissä joskus tuonnempana toisen hankkeen parissa. Kiitos. Joo.